buffiruoka. Ai niin sekin vie. Vittu. Niin, pulli lähtee jo. Ei ilma. 5, 4, 3, 2, 1. Korrupti ne blastit nosti. Joo, se on omalla tontta. Sit stacki vähän se. Bossille ei oo enää mitään. Liikutaan seuraavalle. Usein on lakkaroonaista hattuista. Mulla on sit Suomella vaan vitusti niitä tälle. No on mullakin niitä saa. Ja mä en niitä sutsia pois saa. Kyllä sä pystyt muutamaan handlaamaan. Vittu se muuten sattuu kun porras. Liikkuu jo paikoin. No niin, ja nyt se menee. No nyt splitti tulee heti. En oo vaan liikkuu peli. Pompi aloittaa. Punaisella apu ja depsillä. Tai no jaa, ei tarvittekaan. Ja että napoja tänne. No niin. Pitääkö sinisen? Vähän paremmin. Näin se sinisille takaisin. Se on ollut. Joo, se on mulla se targetti tuossa. Keskittyy. Korruptio. Mä tuon ottaa bossi. Joo. Beware. Ei tarvi poistaa. Bossille ei oo enää mitään. Liikutaan. Jano. Ei saatana. Liikutaan vaan. Se on ihan mitään. Liikutaan seuraavalle platformille. Murha jäi yllä. Kyllä. Pahoja pommeja, kun on ollut vedessä. En te huomaa. Joo, mulla on hiilukulla ne paljon. Tomala tauttaa. Tautaa se. Svirli tulos. Ei tarvi paistaa. Ei kun anteeksi, ei vielä mitään. Bossi alas. Ei mitä vittua. Noniin, ei tarvi. Ei tarvi paistaa. Liikkuu omilla paikoilla. Tulee taas splitti sen jälkeen. Okei, omia paikkoja jo. Päistää niitä putleja sit maassa. Putti putti. Oikealle tulee hiiluodeja paljon. 3-4. Juu ja pari depsiä eriä. No täällä kaksi kivasti katossa. Pistän auran. Joo. Kiitos Brani. Hyvin meni. Takaisin sille. Vai kenellä on se? Sulla vai mulla? Mulla. Tuottaa mana cooldowni vähän. Hirveä kohta. Kohta tulee. Lästi tulossa ja nyt tulee. Tulee. Svellenge tulee. Tolta. Beware. Mistä sitä kyllä ennätte väistää? Ois feidas toi korruption. Mm. Saa depsi bossi. Ottaa äidit eka. Rangeri ottaa äidit.
Siirrytään toiselle. Joo, siirrytään toiselle. Saiks sä sen jo? Sain juu. Joo, mä tulen taunta. Voi. Suomalla taunta. Mä liikun jo omalla paikalla. Ei tuu svirliä käes. Jes. Keskittyy. Tää on niin taakse ihan tärkeesti. Onks aamella vai ready? Olla. Hyvä. Pitääkö takana auttaa Depsus? Ei varmaan. Koska se jätkä tulee sieltä takas. Mä oon hyviä saat takaa hoidettu. Kyllä. Me ollaan hyviä. No niin keskittyy. Siellä keskittyy. Panssari tulee täältä helvetin kaukaa. Sama. Varokaa tästä on sit korrosteplastiin muhu ihan just. Pitää oota. Mä jään tänne toiseen puoleen. Ompuu, sä hiilattuu. No, me meni nyt tulee korrosteplasti. No, ompuu, ei hiila. Ai. Ompuu, ei hiila. Hiilu taidimassa. Tule ottamaan tää pomo. Mulla on se jo. Svirli, pitää väistää. Vittu. Vetää kuplaa itse tai jotain muuta. Suomalaisen hiilattu. Sain kuulerin just. Vittu, mä en oo tepsis bossia ollenkaan vielä spessi. Meni jo. Ei täällä oo akro. On vai? Murrut silläkin on, mut ei tarvii ottaa. Joo. Ota pois ajan. Niin. Siirrytään sen vai? Liikutaan seuraavalla joo. Taiks se blasti ei, jo? Ei mitä helvettiä. Joo. Se on nyt liian ajan. Korrosit blastaa. Nostakaa. Buffa. Omat paikat taas. Omat paikat. No. Aurat on käytetty pissi. 12 sekkaa aura. Täällä on hiiluväliä vaan. Tää oikeella on paljon TP-säliä. Ja hiiluväliä. Auran kerkeen laittaa sit. Aura. Yks meni läpi. Käytin döteen. Takaisin sinisen. Mana tarimassa. Tatsi puhku jossain. Älä muuhu, pistä. Kiitos. Taas minuuttia berserk. Keskittyy vaan. Tonto. Joo. Ei oo mitään. Se velli seidäs. Added Brion. Virli. Varoo vitsirkinen. Ei vittu! Omat paikat. Vittu nostettu. Puulit. Tätä. No niin, omat paikat. Vähemmin nostettu. Ei. No. Cooldown nyt. Tää hiluinen eessähän törkänä meidän tähän kaveriksi. Ii saatana tännekin tullu. Sun on kestää mennä tuonne kauas. User joined your channel. Saaks on mennä nyt? En varmaan saa molempia. En mäkään saa. Toisen vaan. Toisen sain. En saanut toista. Pitäkää kiviä jos tarvii. Kyllä. Kumpa se jäi? Muhu. Omat paikat. Minuutti 40. Ei se tuu. Keskittyy vaan nyt. Joo. Ei kato persoa aikaa. Se splittaa heti. Joo, se on tauntta. Urhaa P-supressa nyt. Nää ädit tästä. Keskittyy vaan näihin. Tänne taakse tulee vitusti hiilua edelleen. Mun Suomella lauraa. On nyt valmiina. Hyvä. Mä otan tipi sulta poista. Tuo ei on mana. Laura pää. Tuo ei millään kerännyt saman noit. Vittu. Taas sinisellä. Lukee. Musta on sit toi korrosive. Joo, pitää lukea vaan. Splitti. No splitti, viimeinen splitti. Kyllä. 30 kape. Tulee ihan jumalattomasti. Lukee, pysyy hengissä. Aurakin on vielä jäljellä. Joo.
Kuoleeko? Kuole. Jes! Uhuhu. Mitä? Mikä paska, pomo? Hyvä. Aivan. Ihan sama mikä vaikeusaste. Oho. Nyt repee paussi, vittu mä haluun repee. Otetaan lootit eka. Lootit eka ehkä. Vittu mä nauraan, jos sieltä tulee se trinketti. Vittu mikä...